Se lähti nousee, nyt se on irti. Keulaverkko ottaa kiinni. Täältä ottaa kiinni. Keulaverkko menee paskaksi. Ohi meni, kettinkin ottaa kiinni. Ohi meni, ei ota kiinni mistään. Ei tarvitse vetellä. Paljonhan siitä lähti pöllejä irti. No siitä lähti kaikenlaista rompsetta. Kaikki miehet tuttuu. Ei Esko paljon jarru paina. Ei siinä paljon tarvinnut jarru painaa, eipä se. Kato, kyllähän sieltä vettä tulee. Tulee pumpun täydeltä. Vettä tulee ainakin torven täydeltä. Ihan varmasti. Se kone käynnistyy. Tuleeko vettä? Vähän tulee. Tulee vettä. Ja konekin käy. Joo, käy. Tuleeko sieltä vettä paljon? Älkää työntäkö tänne päin. Ottaa tolppia kohta kiinni. Hei, tulee taaksepäin. Joo, antaa olla siinä. Mutta ei jätä tätä eteenpäin. Tulihan se sieltä.